auttakaa, me ollaan rullassa, voi ei apua. Tää on ihan hirveä ankkaa ja yritetään juosta epätoivoisesti tässä ja samalla pidetään rulla vaan pyörimässä, mikä vaan pahentaa tilannetta. Joo, siis tässä alkaa pyörryttää vähän. Kyllä, ja vähän muistakin syistä, kuin ehkä kuten kohta pääsitte kuulemaan. Eli oikein hyvää iltaa kaikille, tervetuloa jälleen kerran Sävelturpajaiset podcastin pariin. Mun nimi on jälleen kerran ja yllättäen Tuukka Korhonen, ja mun kollegana tässä on vähemmän yllättäen Sander Kööbi. Minussa ei ole mitään yllättävää ollut ikinä. Joo, me ollaan selvitty jo 4. jaksoon asti. Oho, tää on kiitettävä suoritus. Jep, ja tähän ei lasketa krapulaspesiaalia. Se on kyllä ihan totta, mutta niin, mä ennen äänitystä lupasin, että nyt kun meillä siis aivan kuulet kesti lähemmäs 1,5 tuntia saada, tai nyt aikemmin Sanderilla kesti meidän tekniikkavelhona saada 1,5 tuntia saada tää homma toimimaan, niin lupasin hänelle, että hänellä on nyt lupa yöntätä niin paljon kuin vaan huvittaa, eli ole hyvä, rakas ystävä. En mä tiedä, ei mulla ollut silleen niinku muuta sanottavaa tästä kuin, että tulin hulluksi. Mikä mun mielestä kantaa meidät hyvin kohti meidän tämän jakson teemaa. Se on aivan totta, ja respekti, että jaksoit näinkin pitkään vääntää, ettei meidän tarvitse yhdellä mikillä tää nyt äänittää. Mutta tosiaan, haluatko kertoa, mistä me lätistään tänään? Ennen kaikkea mä haluaisin tappaa jonkun, mutta nyt on selvennettävä, että tämä oli vitsi, en tappaisi ikinä ketään. Okei, tämä vaan pahentaa asiaa. Lopeta se haudan kaivaminen ja mene eteen. Joo. Oi vittu, nyt mäkin pahensin tätä. Siis oman hautasi kaivaminen ja siirry eteenpäin. Joo. Niin. Me ajateltiin, että kun me valittiin tollaiset aika hullut albumit kuunneltavaksi, jollain tavalla sellaista niinku raivohulluutta ilmentävät yksilöt molemmat, niin me puhuttaisiin vähän siitä, että niin kun, mitä on tämmöinen musiikillinen hulluus, mitä me tarkoitetaan nyt kun me puhutaan tästä hulluudesta. Joo. Haluatko sä aloittaa vaikka tämän? Voin, joo. Tosiaan, kun me aloitettiin tää levyhaaste silloin 2022 alussa, niin tosiaan tykkäs semmosesta aika siinä mielessä konservatiivisesta musiikista, että tykkäs niinku selkeärakenteisistä biiseistä, jossa oli helppoja ja selkeitä koukkuja. Ja suhteellisen alkuvaiheessa levyhaastetta, kun on tosiaan kuunnellut paljon musiikkia myös näiden niin sanottujen virallisten levyhaastelevyjen ulkopuolella, niin yksi löydöistäni, mitä Sander kyllä mulle vahvasti suosittelikin, oli Mastodon -yhtyeen Leviathan-levy. Ja mulla on muutamia levyjä tullut tässä levyhaasteen aikana, jotka on selkeitä dealbreakereita ja jotka todella muuttaa mun musiikkimakua johonkin tiettyyn suuntaan, ja Leviathan on yksi semmoinen levy. Siis se vakuutti mut siitä, että musiikki voi toimia ilman selkeitä biisirakenteita, jos se tehdään hulluuden keinoin. Toki Leviathanin tapauksessa auttoi myös se, että se levy on ihan aivan jäätävän hyvää riffipornoa melkeinpä alusta loppuun saakka. Tämmönen tietynlainen kohkaileva hulluus viehätti siinä levyssä erityisen paljon. Sittemmin toki on oppinut, että ilman hulluuttakin tämmönen ei niin perinteisillä kaavoilla kulkeva musiikki voi olla erinomaista, mutta Leviathan ja esimerkiksi Shiningin Black Jazz-albumi on ollut tärkeässä roolissa muokkaamassa meikäläisen musiikkimakua. Hulluuslevyt on täydellisiä niihin hetkiin, kun haluaa vaan, että aivojen informaatiokeskus ottaa turpiin kunnolla ja pystyy tyhjentämään pään kaikista muista ajatuksista. Et Leviathanissa on semmoista todella kohkailevaa hulluutta, ja Shiningin Black Jazz on puolestaan totaalisessa riitasointuisuudessaan aivan niin kuin semmoista, että se vetää niin kuin aivonystyöitä turpiin ihan kunnolla. Ja jos mä mietin tämmöistä kohkailevaa hulluutta tai ylipäänsä semmoista sekopäisyyttä musiikissa, joko rakenteiden tai muiden elementtien osalta, niin se antaa ehkä tunteen, että siinä musassa on jonkinlaista semmoista raaempaa alkuvoimaa suorastaan. Siitä syystä, että
kun mennään semmoinen henkinen tai fyysinen keskisoimi pystyssä siinä musiikissa, se tuntuu usein täysin erilaiselta ja tietyllä tavalla uniikimmalta, ja ennen kaikkea siltä, että tätä ei ole todellakaan tehty niin kuin jengin kosiskelemiseksi. Toki kosiskelematontakin musiikkia voi tehdä ilman hulluutta, mutta siinä se ehkä korostuu selkeämmin, että ei mennä taalankuvat silmissä eteenpäin. Toki metallia ja varsinkaan äärimetallia harvemmin tehdään dollarin kuvat silmissä, koska jos haluaisi niin tehdä, niin kannattaisi tehdä aivan jotain muuta musiikkia kuin metallia. Tämmöiset musiikillisesti hullut levyt on itselle tosi vahvoja mielikuvien luojia, että kun Leviathan soi, mä pystyn erittäin hyvin kuvittelemaan joukon rumia miehiä flanellipaidoissaan jonkun kundin omakotitalon kellarissa jammailemassa raakoja riffejä ja kipaten kaljaa siinä samalla. Ja esimerkiksi Black Jazz luo mielikuvan jostakin pähkähullusta professorista, joka on teljetty pehmustettuun huoneeseen, jolle on erehdytty antamaan joukkosoittima, jolla se kiusaa kaikkia muita ihmisiä mahdollisimman hyvin. Ja esimerkiksi toi Dillinger Escape Planin musiikki, mitä on kuunnellut muutaman levyn verran, niin sekin omassa aggressiivisuudessaan ja hulluudessaan luo puolestaan mielikuva niin kuin jostain hyvin pienestä ja kuppasesta punk-klubista, joka on aivan täyteen ammuttu, bändi kääntää vahvistimistaan nupit kaakkoon ja vaan antaa palaa. Et oikeastaan kaikissa näissä on asennetta, ja nimenomaan se asenne tuntuu nimenomaan erityisen vahvalta, ja se tavallaan luo sitä melkeinpä katuuskottavaa tavaraa. Jälleen kerran, musiikki ei tarvitse hulluutta ollakseen katuuskottavaa tai ylipäänsä uskottavaa tietenkään, mutta näiden levyjen kohdalla se on jotenkin erityisen vahva se fiilis näissä. Entäs sä, Thunder, mitä hulluus musiikissa, niin mitä se sussa herättää? Joo. Niin, mä oon nyt silleen vähän hankalassa tilanteessa, että mä vähän niin kuin lähdin valmistautuessani enemmän lähestymään tätä sitä kautta, että niin kuin millä se niin kuin hulluuden vaikutelma luodaan musiikkiin. Varsinkin nyt sellaisella niin kuin tavalla, jota mä haluaisin kuunnella. Ja, se on se kysymys, mitä mä ennen kaikkea ajattelin tässä. Jos minut nopeasti vastaa tuohon, että mitä se mussa herättää, niin se on ehkä semmoinen keino heittäytyä sen musiikin pariin. Ja sitten niinku oleellinen asia siinä on ehkä sellainen niinku tietty yllätyksellisyys, ehkä vaaran tunne. Tietenkään siis kaikki musiikki, missä mä niinku koen yllätyksellisyyttä tai vaaran tunnetta, niin ei ole sellaista, että kuvailisin sitä hulluksi millään tavalla, mutta joo, hyvällä tavalla hulluna mä kuvailisin just sellaista musiikkia, jossa niin kun ehkä jollain tavalla nojataan johonkin äärimmäisyyksiin. Ehkä nojataan äärimmäisyyksiin asti johonkin tiettyyn tunteeseen, yleensä joku tämmöinen aggressiivinen ilmaisu on läsnä. Mutta silleen toisaalta myös esimerkiksi tosi niin kuin oudon, ällön tai ahdistavan äänimaiseman luova musiikki voi olla jollain tavalla hullua. Mun mielestä just semmoinen esimerkiksi aggressiivinen soittotekniikka, mikä on oikeastaan kaikissa näissä esimerkkeissä, mitä sä oot ottanut tässä nyt esiin, läsnä. Tai sitten jotenkin kaoottinen äänimaisema. Ja esimerkiksi sekavat rytmit tai kappalerakenteet yllättävinä käänteineen, niin ne luo sellaisen sopivalla tavalla epästabiilin vaikutelman musiikkiin. Mun mielestä sit sellainen asia, mikä tavallaan lieventää hulluuden, mä oon kirjoittanut muistiinpanoja, että hulluuden vastaista on kauniit laulumelodiat ja ylipäänsä kaikki, mikä tuo turvallisuuden tunnetta. Ne voi parhaimmillaan tasapainottaa meininkiä, mutta pahimmassa tapauksessa ne vie siltä hulluudelta jonkun sellaisen terän. Sitten tulee liian turvallisen tuntusta siitä musiikista. Mut joo, just näitä esimerkkejä, mitä nyt mietitään
toi Mastodonin varhaisempi tuotanto, sä mainitsit nimenomaan Leviathan-albumin. Se on yksi esimerkki mun mielestä myös tuolla Blood Mountain, olihan se Leviathan ja seuraava albumi Mastodon. Joo, oli kyllä. Oli kyllä. Siinä on edelleen hullutta läsnä, varsinkin siinä alkupuolella, tai siinä The Wolf is Loose-biisissä. Siinä on vähän sellainen ote edelleen, mutta sitten just siinä niinku vielä varhaisemmassa osassa Mastodonin tuotantoa on aivan niinku erityisesti ehkä jopa sellainen, siitä on vähän niinku poissa, ainakin iso osa siitä riffipornosta, mutta sellainen. Ja just Mastodonin tapauksessa mun mielestä sen riffipornon voisit nähdä sellaisena tietyllä tavalla niin kuin turvallisuuden tunnetta luovana tekijänä, mutta siinä se just ehkä niin kuin tasapainottaa meininkiä, Joo. eikä niinkään vie sitä terää siitä hulluudelta, se pysyy semmoinen uskottavuus hienosti. Joo, täysin samaa mieltä. Joo. Ja sitten on toi norjalainen Shining, ei saa sekoittaa ruotsalaiseen Shiningiin. Heitä me ei kuunnella täällä. Niin just siinä Black Jazz osassa sitä tuotantoa, sehän on kans yhtye, joka kohdalla on sit myös, tai tässä niinku uudemmassa tuotannossa on paljon sellaista, missä sitä hulluutta ei oikein ole läsnä. Se on semmoista, tai sitten on joitain välimallin levyjä, joissa on semmoista sofistikoituneempaa hulluutta, jos tämmöistä teemiä voi käyttää. Ehkä niinku vähän kesytetty sitä hulluutta. Mut siinä, just siinä Black Jazz-albumilla, niin siihen on niinku laitettu kaikki kudit ja Siinä on just sellainen, se on vähän kuin jotain kauhua kuuntelis. Sellainen, mä sanoisin, että mulle ei edes synny mielikuvaa siitä hullusta professorista huoneessa soitinten kanssa, vaan se hullu, oli se sitten professori tai joku muu, on vaan mun seinien sisällä. Joo, se on semmoinen levy, että sitä ei todellakaan kuunnella joka päivä, viikko tai edes joka kuukausi, että se vaatii kokonaan omanlaisensa mielentilan, mutta siltikin huomaa, että senkin todella viitasoituisen hulluuden ääreen kuitenkin huomaa palaavansa enemmän tai vähemmän säännöllisesti. Joo. Ja sitten vielä puhuttiin tästä Dillinger Escape Planista, niin siinä on tämmöinen niinku jotenkin äärimmäisen epästabiili rytmimaailma yhdistettynä laulajan aggressiiviseen karjumiseen, joka se on vaan niinku jotenkin äärimmäisen uhkaavaa ja syntyy sellainen epäturvallinen olo. Joo, siinä kuitenkin on osattu nimenomaan käyttää myöskin näitä kauniita melodioita tai ylipäätään semmoista melodisuutta myöskin aina tiettyjen biisien kohdalla hyödykseen, että se ei tunnu tavallaan liian yksipuoliselta tylytykseltä, että ne levyt, mitä sä oot mulle antanut kuunneltavaksi tai suositellut, niin niistä muistaa pitkälti just ne melodisimmat biisit, mutta se ei vie painoa kuitenkaan niiltä rankemmilta hetkiltä pois millään tavalla, koska vaikka niitä rankempia biisejä lähellekään niin hyvin muistaisi ulkoa, niin se ei ole se pointti nimenomaan, vaan sen pitää nimenomaan heittäytyä sen jäätävän vuoristoradan vietäväksi, ja se on tosi hieno kaikki ne hulluine ja kuitenkin myös kauniimpine laskuineen ja nousuineen. Joo, mutta siinä on pitkälti sellainen Dillingerin kohdalla, että ne melodisemmat kappaleet saattaa jossain määrin niin kun vihjata sen hulluuden suuntaan, mutta sitten kun ne niin kunnolla heittäytyy siihen, niin sitten kyllä niin heittäytyy sen biisin tai useamman ajaksi, missä ne niin on siinä meiningissä, että siinä sitten ei niin hirveästi ole mitään sellaista niin lieventävää elementtiä läsnä sen hulluuden kanssa. Se on ihan totta, että se hulluus on todella, silloin kun ollaan siinä hulluuden keskellä, se hulluus on todella ehdotonta. Jep. Ja ihan vaan niinku, että siinä tavallaan, jos mä yritän niinku selventää sitä, että mikä tekee siitä Dillingerin rytmimaailmasta niin epästabiilisen ja vähän niinku turvattoman tuntuisen, niin
tarkoitan käytännössä niin kuin sitä, että niillähän on hyvin paljon sellaisia osuuksia, joita ei käytännössä pysty mielekkäästi kirjoittamaan nuotiksi, niin kuin nuottimuotoon, just niin kuin rytmien osalta, että siinä vaan hakkaa käytännössä satunnaisessa rytmissä jotain nuotteja ja sointuja, mutta se vaan jotenkin niinku se on harjoiteltu silleen, että niinku bändillä se soitto menee yhteen, mutta sitten se on kuitenkin sellaista, kuulostaa siltä, että ne ihan epämääräisesti hakkaa soittimiaan. Ja että tämä juna voisi syöksyä raiteiltaan periaatteessa millä hetkellä tahansa. Kyllä. Ja just siinä Dillingerin kohdalla siinä nyt vaikka live-esiintymisissä näkyy just sekin elementti sit siinä, että no se on se yksi klassikkovideo, missä ne soittaa jossain ostoskeskuksessa, ja sitten kun biisi lähtee soimaan, niin sit ei ole enää niinku mitään pystyssä lavalla tai ketään. Joo. Rumpusetti on vielä pystyssä. Rumpali muistaakseni ei. Never Stop the Madness ja niin edespäin. Voi olla, että mä pikkusen liioittelen tätä, mutta kyllä silleen niinku, heti kun ekat nuotit lähtee soimaan, niin sit laulaja on kyllä silleen niinku yleisön päällä. Jep, todellakin. Mä voisin itse ehkä lisää vielä sen, että mulla hulluus on, kaikki nämä esimerkiksi, mitä on mainittu, on hyviä esimerkkejä sitä hulluudesta, mutta mulle tavallaan se hulluudenkin pitää tavallaan tuntua luontevalta yhtä lailla, että jos siinäkin on, tiedätkö, semmosia lainausmerkeissä kainalopiehyjä vain kainalopiehyjen itsensä takia, niin se ei tavallaan resonoi niin vahvasti, mutta kaikissa näissä esimerkiksi tämä hulluus tai kohkailevuus tai miten sitä haluaa kutsua, tuntuu ihan niin kuin täydellisen luonnolliselta. Ja tässä on oikeasti, näissä kaikissa ollaan syvällä hulluudessa. Joo. Joo, mä oon aika lailla sanonut omat pointtini jo. Haluatko lisää vielä jotakin vai mennäänkö eteenpäin? Ei, mulla oikeastaan ole lisättävää tähän. Mennään tutkimaan sitä, miten meidän albumivalinnat mahtuu tähän meidän kuvailemaan ilmiöön. Selvä homma. Eli Tuukka, kerrotko meille yhtyeestä Strapping Young Lad ja heidän albumistaan City? No kun köytä kysyit, niin toki. Tosiaan viime Nössömusa-jaksossa meikäläinen paljastui höyränen aika poseiksi pitämällä muustakin kuin metallista. Jumalauta. Ei ole ok tämmönen. Ei. Thunder tekee ystinmöykkejä tossa vieressä suojatakseen itseään tältä mun huonolta vaikutukselta. On lähdössä pakoon ikkunan kautta. Jep. Mut nyt mä yritän korjata tätä mahdollisimman epätoivoisesti levyllä, jonka rankkuutta harva alkaa kiistämään, jos sen vaan on kuunnellut. Katsoo, saanko mä mun skenepisteitä yhtään takaisin tästä. Todennäköisesti en, mutta yritetään kuitenkin. Levynä on tosiaan Strapping Young Ladin City vuodelta 1997. Tähän levyyn mä oon tutustunut aika vastikään. Kyseessä on tosiaan bändi, josta metallin ja ylipäänsä musiikin monitoimimies Devin Townsend on tullut tunnetuksi. Mä en oo juuri muuta Devinia kuunnellut, niin mä en osaa verrata tätä hänen muuhun tuotantonsa oikeastaan yhtään. Wikipedia kuvaa tätä industrial-henkiseksi extreme metalliksi, ja mäkään en oikein keksi mitään muuta tapaa kuvailla tätä. Tää menee Leviathan ja Black Jazzin kanssa hulluuslevyjen kategoriaan, vaikka tää onkin musiikillisesti erilaista kuin ne. Tää on niin kuin industrial-vaikutteista äärimetallia, ja varsinkin tää levyn alkupuoli on aivan jäätävää mättöä, jota Gene Hoglanin jäätävän tiukka rumpu tuli piiskaa eteenpäin. Ja levyn toinen tähti on ehdottomasti Devin itse. En muista kuulleen näinkään omaperäistä äänenkäyttöä pitkään aikaan. Todella äärimmäistä ja äänihuulia, pahoinpitelevää, ja tämä äänenkäyttö on samaan aikaan hullua ja karkeaa, mutta kuitenkin melodista, että semmoista perusörinää ei oikein kauhean paljoa kuitenkaan kuulla, että todella omalaatuista äänenkäyttöä. Kaiken tämän jäätävän mätön seasta löytyy kuitenkin selkeitä rytmisiä koukkuja tai ihan selkeitä hokemakoukkuja, jotka auttaa omaksumaan näitä biisejä rankasta tykityksestä huolimatta, ja loppupuolella kuullaan jo hieman hitaampaankin menoa, mikä tuo sitä tarvittavaa
vastapainoa. Kuitenkin niin, että niissä hitaammissa ja melodisemmissakin hetkissä on semmoinen pieni vinksahtanut elementti mukana. Jos haluaa näytebiisiä, voi ottaa kappaleen Oh My Fucking God, ja annan haasteen. Yrittäkää kuunnella biisi läpi ilman tekstejä ja yrittäkää ymmärtää, mitä sanotaan. Veikkaan, että aika moni ei onnistu sitä tajuamaan. Ymmärrätte vitsin, kun laitatte biisin soimaan. Etteköhän te köytsissä tajua, mitä lauletaan ainakin, jos se ei muuta. Kuten näissä kaikissa muissakin hulluuslevyissä, niin tähänkään ei välttämättä tule taituttua kauhean usein, ja tämmöiset levyt vaatii ihan kokonaan omanlaisensa mielentilan. Tämä on mun mielestä aika tasavahva kattaus, lukuun ottamatta 6,5 minuuttista päätösraitaa Spirituality. Se ei tunnu ihan niin hyvältä biisiltä niin kuin, toisin kuin kaikki muut, ja tuntuu vähän ylipitkältä outrolta, suoraan sanottuna. Todella ankaraa mättöä menee mulla tähän näiden aikaisemmin mainittujen levyjen luomaan hulluuskategoriaan. Mites toveri Kirby? Joo. No mitäpä tästä nyt sanois. Mä oon kuunnellut Strapping Young Ladyä pikkusen aiemminkin sylliä. Aivan. niin, ja jonkun verran myös Devinin soolotuotantoa. Voidaan sanoa silleen, että tämä niinku syl ylipäänsä on rankinta, mitä mä niinku tiedän Devinin tuottaneen ikinä. Että tässä on niinku, tää on eniten tämmöisessä niinku mättö-kategoriassa. Myös mä sanoisin, että City-levy on sylin raskain albumi, mitä mä oon kuullut. Mä oon lähinnä Alien-albumia kuunnellut ja silleen se Love ja tämmöiset on tuttuja biisejä, mutta tätä en oo juurikaan muistaakseni. Mut nyt on. Joo, Devin on iso vetonaula tässä. Se nyt varmaan mulle on tässä niinku se iso juttu. Devinin ääni on aivan saatanan kaunis ja pelottava vuorotellen. Ei niinkään samaan aikaan, mutta paitsi ehkä välillä sitäkin. Ja myös siis yksi, mitä Devinistä ei silleen hirveän usein, ei välttämättä edes kiinnitä huomiota, mutta silleen jossain kohtaa mä kuulin, kun Periferin kitaristit ylisti Deviniä nimenomaan kitaran soittajana. Ja sit nyt niin kun sen keskustelun jälkeen kyllä niin kuin, tai sen podcastin kuunneltua, niin huomaa, että joo, Devin on todella taitava soittaja. Et siis jotenkin Devinin soitto ei ole erityisen teknisen kuulosta, se ei ole sellaista, niin kuin, sellaista runkkausta, mitä joku, no, ei ole mitään tilutusmeininkiä tai tämmöistä, sanotaan näin. Mutta kuitenkin hyvinkin nopeita riffejä löytyy, muuta sellaista, jotka Devin soittaa äärimmäisen tarkasti ja groovaavasti jotenkin samaan aikaan, tai sellainen niin kuin, se on vaan todella tiukan kuulosta se soitto. Se kuulostaa hyvältä. Et se niin kuin, se mitä siinä on soittonörtteilyä, niin se on niin kuin sellaista, että just ei niin kuin silleen, että kattokaa miten mä soitan, vaan että kattokaa miten mä soitan. Joo. Ja tosiaan myös Gene Hoglan on oikein loistava rumpali, että sekin tässä toimii. Jotain mulla on tässä nyt tämän albumin lähestymistavassa hulluuteen, mikä ei ihan niinku silleen, ei vakuuta. Kuuletko? En Kuuletko ton tuulen ujelluksen, joka ujeltaa tossa ja on silleen sä oot väärässä. Okei, kiitos luontoa, että oot samaa mieltä munkaan, että Sander on väärässä. Mut joo, ehkä me annetaan sun nyt jatkaa, ole hyvä. No nyt kuuntelijat,
äiti, olen tosi pahoillani tästä, että täällä nyt joku puhaltaa sun korvaan. Tuulelle ei voida mitään, luontoäiti hallitsee myöskin Kyllä. tuulia, hyvä, että hän on mun puolellani tässä. Ok. Jatka vaan. Mutta jotenkin tämä vaan ei yllätä juurikaan mua missään kohtaa tämä musiikki, että okei, siellä ne taas nyt kaahailee menemään ja jahas, nyt taas tremolo pikataan lisää ja jotain tuplobasari blast beatti tykitystä siellä meneillään. Ja siis kuulostaa todella hyvältä, mutta ei vaaralliselta. Et jos Black Jazz kuulostaa siltä, että joku on mun seinien sisällä ja en mä tiedä, Dillinger Escape Plan on ehkä sellainen, että mut on lukittu huoneeseen jonkun väkivaltaisen mielisairaalapotilaan kanssa, niin tässä on sellainen, että niinku muuten sama tilanne, mutta mä oon sen huoneen ulkopuolella. Ja sitten mä katson, kun se meuhkaa siellä. Ja sitten yksi, mikä pitää myös sanoa, että Room 429 on ihan hirveä biisi. Tämä Syl-versio siitä. Ihanaa, kun menee tunteisiin. Se on vaan jotenkin lähinnä ällön kuulonen jotenkin silleen. Se oli siis cover-biisi. Muistaakseni nyt tässä kohtaa, En nyt muista, mutta se on ollut joku 80-luvun tämmönen joku noise rock-bändi, jota en nyt valitettavasti muista nimeltä. Joo. Voidaan vaikka laittaa se kuvaukseen, niin ei vaivelemaan. Jep. Joo. Joo, mä en tykkää yhtään siitä, miten Devin lähestyy niitä lauluosuuksia. Siinä, mutta kuitenkin niinku tästä huolimatta mua tää ei silleen niinku sen hulluusväylän kautta välttämättä niinkään vakuuta, mutta semmonen niinku, no kyllä mä niinku näkisin itteni pyörimässä pitissä näiden tahtiin ja jää itse asiassa aika paljon päähän soimaan tästä, että no nyt mä en saa päähäni yhtäkään niistä osuuksista, mutta ainakin silleen, siinä kohtaa, kun mä olin just kuunnellut tämän albumin, niin silleen huomasin, että joku no vaikka just Oh My Fucking Godin osuudet soi päässä, ja se on hyvä. Joo. Okei, joo. Mulla tosiaan tää menee tässä on tietyllä tavalla semmoista samanlaista kohkailevaa hulluutta, varsinkin just tuossa alkupuolella, kun mitä tuossa Leviathanissa on, vaikka Leviathan, ja tää onkin täysin erilaista musiikkia, siis todellakin, ja kun mä puhuin aiemmin niistä mielikuvista, mitä hulluusmusiikki herättää, niin tässä, jos Dillinger Escape Plan vie ajatukset täyteen pakatulle punk-klubille, ja toi Leviathan vie flanellipaitaisten miesten täyttämään autotalliin tai kellariin, niin tästä mulla tulee mieleen joku semmonen tyyppi, joka on vetänyt joko ihan jäätävät kännit, tai sitten niinku silleen joko alkoholin voimalla tai jonkun vielä vahvemman voimalla sekoilee ylipäänsä vaan niinku menemään. Ei silleen niinku minkään mielisairaalla potilamaisella tavalla, vaan ihan vaan niinku, että on ihan jäätävä pöykeleellinen meininki, joka on vielä toistaiseksi hauskaa sinänsä sivusta katsella, mutta joka voi sitten pöykelöityä kyllä periaatteessa ihan missä vaiheessa tahansa. Et mä oon ymmärtänyt, että Devinillä on just näihin äänitysten aikoihin ollut aika paha päihdeongelma, ja samana vuonna hän julkaisi tämmöisen Ocean Machine-nimisen soololevyn, jota en ole itse kuunnellut, mutta joka kuulemma on todella melodista ja paljon fiilistelevämpää tavaraa kuin tää, ja kun nämä molemmat levyt julkaistiin tosiaan vuonna 1997, toinen Strapping Young Ladin kautta ja Ocean Machine Devinin soololevynä, niin Devinhän siis sai myöhemmin samana vuonna myös ihan diagnoosin kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä, ja hänen päihdeongelmansa jatkui sitten aika pitkään kuitenkin vielä tämän jälkeen sitten, mutta 2000-luvun alkupuolella ennen 2010-lukua on kuitenkin ollut pääsi eroon päihteistä sitten ihan kokonaan, et niin, mutta se mun niin kun mielikuva tästä on joku tyyppi, jolla on ihan jäätävä sekopäinen
meininki menossa, joka saattaa vielä olla, jos ei hauskaa, niin ainakin viihdyttävää katseltavaa, joka voi tosiaan eskaloitua periaatteessa ihan millä tahansa. Millä tahansa hetkellä. Mulla se mielikuva liittyy Syllin kanssa. Mä en niinku voi sille mitään. Et ainoa mitä mä ajattelen on Devin skullettinsa kanssa räyhäämässä Wakkenin lavalla. Se on oikein ymmärrettävää. Jep. Oi voi. Saakohan tähän jollain tämän jakson kuvakkeeksi silleen Devinin naaman skullet aikakaudella? Löytyykö joku sellainen kuva, mistä copyrightit? Joo, täytyy kokeilla. Siis jos mun pitäisi valita näistä nyt hulluuslevyistä se paras, niin no Black Jazzia on tosi vaikea laittaa mihinkään kategoriaan, koska se on niin uniikki omanlaisensa kokemus, johon ei halua palata, mutta kuitenkin haluaa palata. Että mulle tämä Mastodonin Leviathan tai sitten tämä on ehkä ne lainausmerkeissä kuuntelijaystävällisimmät näistä, vaikka esimerkiksi Dillinger Escape Planen levyllä löytyy jotain yksittäisiä, helpompia, melodisempia biisejä, että Mastodoniin tai tähän voisin kuvitella palaavani kaikista useimmiten, jos pitäisi joku hulluuslevy valita, mutta kaikille näistä hulluuslevyistä on omat aikansa ja paikkansa. Joo. Mäkin voisin kuvitella palaavani tämän pariin, tai ainakin tiettyjen biisien pariin tästä, mutta en hulluuslevynä. Kirjataan pöytäkirjaan erimielisyytemme tästä. Joo, mä oon aika lailla omat pointtini sanonut, että haluatko vielä lisää jotain? Täsmennä vielä sen, että jos mä palaan tämän albumin pariin, niin mä jätän siitä 2 viimeistä biisiä väliin. Okay. Myöskään se Spirituality ei ollut silleen niin hirveän vakuuttava biisi. Joo, ei tosiaan mullekaan. Ja sitten mä itse asiassa haluaisin vielä lisätä sen, että se tietysti välillä se hulluus oli löydettävissä. Just Oh My Fucking God on sellainen biisi, että siinä just se hulluus. Siinä se menee niin äärimmilleen se mättäminen, että se menee ehkä siihen kategoriaan. Joo. Ja sitten ehkä se vaan yllätti tässä albumilla niin paljon, mutta myös sellainen vähän sitä niinku turvallisuuden tunnetta horjutti se, että se siis toi onko se nyt Triple A nimeltään AAA biisi. Et siinä on vähän niinku sellainen, että okei, nyt se ei räyhääkään enää tuolla sellissään, vaan okei, nyt se on siinä niinku ikkunalla lipomassa huuliaan, niin mitäkään se nyt seuraavaksi tekee, niin tämmöinen mielikuva, niin silleen siinä. Joo. Vielä voisin semmoisen kysyä sulta, että miten sä kuvailisit tätä musiikkia, että tosiaan industrial-vaikutteinen extreme metal on niin kuin se, miten tämä Wikipediassa kuvataan, niin mitä tämä sun mielestä on, jos genre unkkaillaan pieni hetki? Mulle sopii toi ihan. En mä tiedä, toi on Strapping Young Ladia. no joo, se on kyllä ihan riittävä kuvaus. Mutta joo, mennäänkö seuraavaan levyyn? Mennään vaan. Elikkä Sander, käypäs meille Between the Buried and Me, The Great Misdirect-levystä. Joo, mä kerron. Between the Buried and Me on yksi progemetallin tärkeimmistä yhtyeistä, ainakin noin niin kuin 2000-luvun osalta. Siinä viimeistään vuoden 2007 Colors-albumilta lähtien tällä yhtyeellä on ollut tämmöinen aika ainutlaatuinen tyyli. Siinä Colors-levyn ilmestyessä se oli täysin ainutlaatuinen tyyli, jossa tämmöisen niin kuin äärimmäisen kaoottiseen ehkä niin kuin metalcoresta tai siis sanotaan mathcoresta rakennettuun pohjaan liitetään tämmöinen siis kaoottinen sekoitus aivan kaikkea muuta. En mä tiedä, ehkä voi kuvitella sellaisen vähän matalemmassa äänimaisemassa etenevän Dillinger Escape Planin, johon sitten kuitenkin yhdistetään se, että biisit on päälle 10 minuuttisia ja siihen tulee väliin kaikenlaista genrien sekoittelua. Joo, niin, eli ne
kappaleet pauhaa äärimmäisellä vauhdilla osasta toiseen ja yhdistää sitten hyvinkin äkillisiä, mutta hyvin toisaalta niin kuin, saumattomasti toteutettuja siirtymiä sitten kaikenlaisiin eri genreihin ja tämmönen niin kuin, tälläkin levyllä kuullaan kaikkea countrysta blast beatteihin, eikä tämä ei nyt silleen oikeastaan kuvaa kovin hyvin näitä, että mitkä nämä ääripäät tässä on ja mitä kaikkea niiden väliin mahtuu. Et aivan kaikkea, ei nyt ihan kaikkea, mutta tosi monia eri juttuja. Joo, se tästä yhtyeestä pitää vielä ylistää, että niin kuin kaikki on aivan loistavia soittajia. Joo, Paul Wagoner on aivan maailmanluokan soolokitaristi. Semmoinen niinku, jatkuva tilutus, hyvin arvaamattomat kuviot ja tämmöinen. Itse asiassa ei ole jatkuva tilutus, se on just siellä, missä se kuuluukin olla se tilutus. Että se taukoaa välillä just silleen taktisesti ja hyvin. Ja tätä sitten Dusty Waring, yhtyeen rytmikitaristi, täydentää oikein loistavasti. Hänellä on jotenkin tosi miellyttävä tatsi siinä. Ja niinku, tää on yksi mun suosikki kitaraduoista itse asiassa, että Wagoner ja Waring. Ja sitten on Dan Briggs, äärimmäisen vaikuttava basisti. Hän on tämmönen äärimmäinen musiikkinörtti. Siinä taas kuuluu sellainen Berklee College of Musicin vaikutus. Ja Blake Richardson on siis aivan äärimmäisen loistava rumpali. Sillä on huikea taito just, tai tosi paljon se, että niinku musiikki ei hajoa käsiin, johtuu siitä, miten hyviä fillejä se soittaa näiden eri osioiden väliin ja myös sit niinku, tai niinku noihin siirtymiin ylipäänsä. Ja sit miten se jotenkin ajaa sitä eteenpäin ylipäänsä. Et joo, Blake Richardson on huikea. Joo, Tommy Rogers on mun mielestä hyvä laulaja. Siitä ei ole sen enempää sanottavaa. Paljon monipuolisuutta vaatii se, että sopeutuu kaikkeen siihen, mitä tälläkin albumilla kuullaan. Nyt sitten, jos siirrytään itse tähän The Great Misdirect-albumiin. Suomen fanipoika-osuus päättyi, nyt päästään asiaan. Kyllä. Tää on en mä tiedä, tää on tyylillisesti Between the Buried and Me. Mä puhuin äsken siitä, miten Colorsilla kuultiin sellainen täysin ainutlaatuinen, kaoottinen äänimaisema, johon kuitenkin silleen yhdistyy nättejä osioita ja aivan kaikenlaista. The Great Misdirect on siihen suhteessa askel melodisempaan suuntaan, mutta ennen kuin kukaan nössömusiikin ystävä lähtee kuuntelemaan tätä innostuneena, että okei, tää on sit varmaan mulle, niin ei, tää ei ole siltikään hyvin kovinkaan helposti lähestyttävä tai varsinkaan melodinen. Ei todellakaan ole. Tai ehkä toisinpäin, koska kitarat soittaa vaikka kuinka melodista kamaa koko ajan, mutta sitten siihen tulee muita elementtejä, jotka ajaa poispäin. Mutta joo, jos on kuunnellut meidän viime jakson, niin voikin kuvitella Aviationsin vähän raskaampana, tai itse asiassa aika paljon raskaampana, ja ilman melodisia koukkuja juurikaan ainakaan laulun osalta. Aivan niin kuin erityistä tässä Between the Buried and Me'n musiikissa ylipäänsä, ja niin kuin erityisesti tämän albumin kohdalla on sellainen niin kuin, niiden kyky saada kuuntelijaa unohtamaan sellaiset kysymykset, kun että vaikka, että miksi tämä osuus on tässä. Jos sitä lähtee liikaa miettimään, niin ei siinä ole niin kuin mitään järkeä, mutta se vaan toimii. Tai sitä on, niin kuin, se on niin kuin kiva kuulla, se on tyydyttävä. Tää on aika paljon sellaista antautumista vaativaa musiikkia, ja ehkä tää pitää välillä ottaa myös sellaisena
suositteluna tämä musiikki jotenkin, että tämä edustaa hulluutta sellaisella leikkisellä tavalla, että tässä on niin kuin, noissa raskaissa osuuksissa on vähän niin kuin, se menee jollain tasolla samaan kategoriaan kuin just Dillinger Escape Plan noista hulluuspohdinnoista, mitä meillä oli, mutta Between the Buried and Me on siinä sit niinku, siinä sarjassa sellaisella leikkisellä tavalla, että niinku se, että yhtäkkiä siirrytäänkin johonkin, mä tiedän, bluesiin kesken kaiken, niin sen on tarkoitus olla vähän niin kuin myös vitsi, vaikka sitten samalla se kuulostaa hyvältä, se siirtymä, ja luontevalta, ja siltä, että just näin sen kuuluukin mennä, mutta niinku, että miksi sen kuuluu mennä näin, niin siinä on, ollaan niinku puhtaasti absurdin äärellä. Mun on tosi vaikea valita tästä 5 suositusta kuuntelijoille, jonka kautta lähteä tutustumaan, että tietysti toi levyn päättävä lähes 18-minuuttinen Swim to the Moon tunnustetaan yleensä fanien keskuudessa, ja myös mun mielestä se on aivan siis selkeästi tämän levyn paras kappale, mutta se tuntuu jotenkin tosi oudolta paikalta aloittaa, osittain sen takia, että se on 18-minuuttinen, ja toisaalta muutenkin se ehkä, siinä on kaikkea fiittaavaa laulajaa ja muuta sellaista, että se niinku jotenkin, en mä tiedä, ehkä se jollain tasolla edellyttää sellaista, niinku, että tuntee jo tämän bändin ja toimii parhaiten just ehkä tämän albumin päätöksenä nimenomaan. Ja sit jos miettisit, että mikä biisi olisi sellainen, että toi Desert of Songhan on sellainen kappale, että sen todennäköisesti melkein kuka tahansa, joka kuuntelee, niin pystyy sulattamaan. Se on poikkeus kaikkeen tähän, mitä mä oon selittänyt. Se on semmoinen kantrihtava ballaadi. Se on se vesilähde keskellä aavikkoa. Kyllä. Nimeen hyvin sopivasti. Tai vähän ehkä huonosti sopivasti, koska tämä biisi on niinku tämä aavikko, mutta niinku en mä tiedä. Joo. No, close enough, potato. Joo, jotenkin silleen, kyllä. Mutta siinä on sitten taas se ongelma, että se ei oikein avaa kovin hyvin sitä, mistä tässä on kyse. Fossil Genera on sellainen biisi, että se voisi hyvin tarjota tämän, niin kun, tai niin kun esitellä tämän bändin monipuolisuutta. Mun tavallaan tekisi mieli vaan sanoa, että aloittaa tämän levyn kuuntelun alusta ja sitten katsoo, että kuinka pitkälle pääsee ja jaksaa kuunnella ja näin. Sekin on validi lähestymistapa. Mutta jos pitää valita yksittäinen biisi tää suositukseksi, niin mä päädyn kuitenkin tähän, että Disease, Injury, Madness. Se on mun valinta siihen. Joo, onko sulla ajatuksia tästä levystä? Joo, mun ja Battabamin, eli Between the Buried and Me suhde on ollut aika hankala. Sain aika levyhaasteen alussa täältä bändiltä sekä Coma Ecliptic että Colors-levyt kuunneltaviksi, eikä ne oikein vakuuttanut oikeastaan millään tavalla, että biisit tuntui jäätävän sekavilta, aivan hiton koukuttomilta ja Tommy Rogers todella väyttömältä laulajalta. Mistään ei mennyt saada mitään otetta ja semmoset sanat kuten proge-oksennus ja teknisyyttä vain teknisyyden itsensä takia oli mulla päällimmäisenä mielessä. Proge-oksennus on täysin validi kuvaus kaikkea Between musiikkia ja se on just hyvä. Selvä. Joo. Jollekulle se voisi olla jopa kehukin, mulle se ei ollut niin kehu. Mutta sen jälkeen kuitenkin olen muuttunut musiikin kuuntelijana ja paljon on vettä viujannut Vantaanjoessa ja paljon on outoja tahtilla ja viujannut mun korviini sisään. Ja mun työntyminen progen anukseen on edennyt ihan kiitettävällä vauhdilla, joten voisiko The Great Misdirect korjata mun mielipiteen bändistä? Lyhyt vastaus, kyllä. Nyt nimittäin lähtee. Biisit on edelleen tosi sekavia ja chiljoona erilaista osaa sisältäviä, eikä toistoa ole kauhean paljon. Jos aikaisempien levyjen kohdalla on puhuttu usein progen easy listeningistä,
niin tää ei todellakaan ole millään mahdollisella mittavilla mitään easy listeningiä, ei helvetissä. Mä kun aloitin tän niin, kuten monen muunkin progelevyn kuuntelun, että mä kuuntelen näitä biisejä aluksi yksittäin, koska mä oon huomannut, että jos mä kuuntelen biisejä ihan aluksi ihan yksittäin, ja pääsen johonkin yksittäiseen biisiin sisään, niin se auttaa myös kokonaisuuden hahmottamisessa. En todella pitkään aikaan saanut edelleenkään mistään otetta. Kuuntelin tosi paljon niitä aluksi yksittäin sitten koko levyä, ja sitten jossain kohtaa yllättäen tapahtui Big Bang pääni sisällä. Biisit alkoi yllättäen käymään jäykeen ja tämmöisen kevyemmän, luovan hulluuden ääreen huomasi palaavansa yllättävän mielellään. Tommy Rogersin öinä on aina ollut tosi hyvää, mutta miehen puhdas laulu on aina tuntunut tosi tylsältä ja tosi persoonattomalta. Tässä on kuitenkin paljon enemmän öinää kuin Coma Ecliptic-levyllä ja äymetal-vaikutteet on selkeämmin esillä, mikä korjaa tätä ongelmaa tosi hyvin. Myös tuossa Desert of a Songissa Rogers yhdessä siinä laulavan kitaristin kanssa onnistuu kuulostamaan suorastaan sielukkaalta niissä osissa, mitkä hän selvästi itse laulaa, ja vastaavasti Fossil Generan melodinen ja orkestraalinen loppunostus on yksi parhaimpia hetkiä, eli kyllä sitä kaveria kehuakin voi. Edelleenkin enemmän silleen asiansa ajava kuin varsinaisesti huikea laulaja, mutta tällä levyllä se äänenkäyttö ei häiritse mua. Myös nämä äärimetallisemmat vaikutteet aiheuttaa myös sen, että tämä on paljon helpompi kuunnella ihan taustalla, siinä missä toisin kuin joku Coma Ecliptic, joka myös oli ihan selkeä teemalevy. Nämä biisit sekoittaa äärimetallia kaikkeen mahdolliseen, kuten countryin ja sirkusmusiikkiin, enkä väitä, että mä todellakaan ymmärtäisin kaikkea. Pitkään myös tuntui siltä, että tietyt osat on biisissä selvästi parempia kuin toiset. Disease, Injury, Madness herää edelleen kunnolla eroon vasta 6,5 minuutin kohdalla, kun alkaa se country-henkinen väliosa, ja sen jälkeen loput 5 minuuttia biisistä onkin sitten silkkaa juhlaa. Ja yksi levyn parhaimpia hetkiä on itse asiassa just siinä kohtaa, kun se country-henkinen osa lähtee kunnolla liikkeelle lehmän kellokomppeen ja kaikkina, ja samalla hetkellä kun se lähtee, niin kuuluu myös hevosen hyönahdus, mikä on todella upea yksityiskohta ja korostaa vähän sitä leikkisyyttä, mistä Sander puhui. Haluatko kuulla tähän liittyen hauskan faktan? Kerro toki. Joo, mun käsittääkseni ainakin, en tiedä onko jokaisella albumilla tästä lähtien, vai olikohan jo jostain aikaisemmasta kohtaa lähtien. Tämä nyt ei ole niin vakuuttava tämä fakta. Mä haluaisin, että tämä olisi. Mutta siis jokaisella albumilla, tai ainakin monella albumilla, miltä kuullaan jossain kohtaa jonkun eläimen ääni. Okei. Se on niinku tarkoituksellinen juttu ollut niillä tavoitteilla, että sitä saa metsästää sitä. Tämä on varmaan helpoin löytää tämä hevonen. Okei, selvä homma. Mutta tosiaan niiden osien, hyvien osien ja vähemmän hyvien osien välinen ero on kuitenkin tasoittunut kuunteluiden myötä, ja nyt jokainen biisi tarjoaa jonkin jutun, jonka takia mä haluan palata tämän levyn ääreen. Fossil Genera on mulle se hienoin biisi, sillä alun kapakkapianolla vedetystä osuudesta, joka muistuttaa just vähän jotain sirkusmusiikkia, siirrytään äärimetallisempiin osia, siitä lopun orkestraaliseen ja melodisempaan outroon tosi hienosti, ja ylipäänsä nämä vaikutteet on saatu yhdistettyä tosi hyvin. Mä olin yrittänyt keksiä mahdollisimman monia tapoja, joilla mä voisin joko haukkua tätä tai todeta, että en tajua, en saa otetta, mutta nyt mä en pysty käyttämään mitään niistä. Näin se Koihosen poika joutuu jälleen myöntää olleensa väärässä. Nostan käteni pystyyn virheen merkiksi. Joo. Tuosta kaikesta mä nyt haluaisin kommentoida vielä sitä, että Colorsin kohdalla mä ymmärrän sen kommentin, että toi Tomilla on vähän tylsä niin kuin puhdas lauluääni. Mutta mä kyllä vähän siinä, sehän on, mä pakko sanoa, että vaikka se nyt ei ole mikään niinku maailman ihmeellisin tai yllättävin se niinku, sen äänen käyttö, niin kyllä mun pitää kehua sitä nimenomaan puhtaasta laulustaan, että se, jos mä mietin vaikka jotain sellaista biisiä kuin no vaikka tuolta uusimmalta albumilta Colors 2, niin kun miettii Revolution in Limbo biisiä, niin
siinä jotenkin se on hyvä esimerkki siitä, miten jotenkin lämpimän, miellyttävän kuulonen se on sen puhdas lauluääni. Ja se on ehkä just se, mitä tämmöisen musiikin kohdalla kaipaakin. Että on joku semmoinen niinku turvallisen, miellyttävän kuulonen elementti, mihin takertua. Laitetaan pöytäkirjaan jälleen erimielisyytemme talteen, mutta mulla itse asiassa sillä Coma Eclipticillä yksi syy, miksei just ei. Sen mä pystyin muistaakseni silloin, kun mä kuuntelin sen, niin kuuntelemaan ihan äysyyntymättä kuitenkin läpi. Silloin se laulu ei nimenomaan siis puhdas laulu, öinä tosiaan on koko uran ajan ollut todella hyvä laatusta, niin se tosiaan ei innostanut sit puolestaan Colorsilla se laulu tuntui puhdas laulu tuntui nimenomaan miellyttävämmältä, mutta sitten se kaikki yleinen tyyli, kaikki ne chillioninen osuuksien oli silloin vaan yksinkertaisesti liikaa. Että kehitystä on tapahtunut ja kyllä se Coma Ecliptic ja Colors pitää kuunnella uudemman köyhän tässä jossain kohtaa nyt tämän levyn myötä. Aivan, okei. No, tsemppiä siihen. Sitä mä tarvitsen. Mutta tosiaan tää tuntuu semmoiselta levyltä, jota voisi hyvin kuunnella niin sanotusti vain mättönä myöskin yhtä lailla. Tätä on paljon helpompi kuunnella taustalla ja tuntuu, että tämä ei aivan ehdottomasti vaadi meikäläisen keskittymistä aivan koko aikaa, vaikka eniten tästä kyllä saa irti silloin, kun keskittyy. Et kyllä mä voin tätäkin kuulijoille suositella myös tälleen tuoreena käännynnäisenä. Tämä ei todellakaan ole mitään easy listeningia, eikä semmoista kannata odottaa todellakaan, paitsi ehkä just Desert of a Songin kohdalla, joka on puhdasvöinen country-biisi. Mutta kun suosittelen kaikkia levyjämme, koska uudet kokemukset on aina hyviä juttuja. Joo. Joo. Mäkin siis ehdottomasti tosiaan suosittelen kaikille, että tätä on aivan loistavaa, mutta suosittelen toisaalta varautumaan sellaiseen sykliin, mikä kaikkien kohdalla toteutuu tämän yhtyeen kanssa, että kuuntelet sitä ja oot silleen, että okei, siistiä, taidokasta soittoa ja silleen, mutta en mä jaksa kuunnella tämmöistä, että tää on vähän liikaa. Ja sit vierähtää vuosia ja sit sä kuuntelet sitä taas vähän lisää ja sit palailet siihen silleen vuosien saatossa silloin tällöin ja pikkuhiljaa se alkaa niin lämmetä ja sit jossain kohtaa se on suosikkibändi juuri sinulle kuulija. Joo. Se on aamuinen ja raskas tie kaikin puolin, mutta no, hyvän levyn löysin tämän ansiosta, että se on aina hyvä juttu ehdottomasti. Joo. Sellainen on Between the Buried. Joo. Miksi sä muuten valitsit just tämän levyn? Tähän oli mitään syytä. Ei oikeastaan. Sä et ole kuunnellut tätä vielä. Niin, se on ihan totta. Se on ihan totta. Joo, se on varmaan tärkein sellainen levy Between the Buried, mitä sä et ole kuunnellut. Okay. Tai ehkä voisi olla Parallaksi myös toisaalta, mutta se on ehkä vielä vähän haastavampi kuitenkin kuin tää. Niin joo. Ehkä ei sitä. Joo, mä oon aika lailla omat juttuni sanonut, niin onko sulla vielä jotain lisättävää? Ei ole mitään muuta lisättävää. Okei. Mites muuten siinä tapauksessa, oot sä ehtinyt miettiä jo levyä seuraavaan jaksoon? Joo. Mä ajattelin, että vois ensi kerralle ottaa siis hypätään takaisin tähän niinku uuden musiikin sarjaan, mikä mulla on ollut tässä, eli siis Sleep Tokenin Take Me Back to Eden. Selvä homma. Sitä kokeillaan sitten, ja mä vedän nyt pienen yllävin tässä, että levy, jota en ole itsekään edes kuunnellut kokonaan, pidän bändistä, on halunnut kuunnella heiltä jonkun levyn ihan kokonaisuudessaan pitkän aikaa, mutta en ole saanut aikaiseksi, ja tietääkseni Sanderkan ei ole tätä levyä kuunnellut, ja ainakaan kokonaisuudessaan keskittyneesti missään kohtaan, eli Slipknotin debyyttilevy Slipknot. Oh yeah. Ja jos vielä puhutaan yllätyksistä, niin meillähän on ensi jaksoon tulossa yllätysvieras. Oi. Let the hype begin. Niin. Sitten kun se
jakso lähtee pyörimään ja te saatte tietää, että kuka on meidän yllätysvieras, niin sitten olette kaikki silleen, että kuka vittu tää on? Se on ihan totta. Ai niin, pitää muuten mainita tähän loppuun vielä. Jari, mä pääsin saunaan 2 viime viikonloppuna. Hei, mä oon myös käynyt 2 saunassa tällä viikolla. Ai että, saunominen Kyllä. on niin jees. Saunominen on niin jees. Winterson on yhä vähemmän jees mun korviin. Katsotaan, jos se vielä sieltä nousee. Joo. Mut joo, kiitos kaikille kuulijoille ja respekti jälleen kerran, jos jaksoitte kuunnella loppuun saakka. Yes. Yes, moikka! Kiitos teille. Moi moi.